Todella kaunis ja lämmin lauantainen iltapäivä. Vielä tässä ennättää ottaa vähän rauhallisemmin ja niin sanotusti lunkisti ennen kuin aletaan sitten rakentaa muun muassa näitä karavaanarialueita tuonne uimahalliin ja lukion ympäristöön. Ja tässä hommissa SF Karavaa Ylä-Savolla on joka vuotinen urakka, niin myöskin tänä vuonna Veijo ja Kauko. Mutta tänään tässä lauantai-iltaa voidaan ottaa vielä rennosti ja se on savusauna lämmin. Miten iso urakka se muuten Veijo on tuo sauna lämmittää? Se on semmoinen 3 tuntia, 2 tuntia siintymistä ja parit kaljeta sitten kylpemään. Se on melkein semmoinen työpäivä urakka, 5 tuntia hurahtaa aikaa siihen, että pääsee kylpemään. Kyllä, mutta se ei ole niin minuutille niitä puita tarvitse lähteä lisäämään eikä panna siirtymään tästä katsoa, että miten tuo kehittyy tuo ajan vieten muuten, niin sitten aina välillä käy vaan lisäämässä. Katsotaan, että onko se ruskeampaa tai vaan harmaampaa tuo savu, että sitä mukaan lisätään puita. Aha, niin tämä savu on semmoinen indikaattori, joka kertoo sitten, että mitä täytyy tehdä seuraavaksi. Joo, sitten kun savu loppuu, niin sitten varmasti on loppunut puutkin sieltä uudesta, että sitten lähdetään lisäämään lisää. Miten paljon tuohon ylipäätään menee sitten puita tuohon lämmitykseen? No se, minkä nyt mies kantaa niin oikeassa kädessä telineessä 4 kertaa, niin semmoinen määrä menee niitä puita. Mulla on ollut semmoinen mielikuva, että sitä menisi paljon enemmän, mutta tuohon kuulostaa ihan inhimilliseltä määrältä. Joo, kyllä, sanotaan näin, että ei silleen, että halon syöjä ole tämä meidän saunan kiuas, kun tässä on ollut ammattilainen, joka on näitä kiukata tehnyt ennenkin. Se on niin kuin tulikivi kehystinen kiuas, niin se ei hirveästi vaadi sitä kuitenkaan sitä polttopuuta sinne alla. Miten se on, Kauko? Onko tämä tämmöinen ihan jokavuotinen perinne, että vähän tällä tavalla lepposimmissa merkeissä aloitellaan ennen kuin sitten alkaa se sähköjohtojen ja muiden rakennelmien teko tuonne karavaa-alueelle? Kyllä, tämä on nyt toista vuotta meille ja näyttäisi, että tämä voisi vaikka perinteeksi jäädä meille. Eli tämä on niin semmoinen rentouttava ja silloin ollaan valmiita tekemään töitä koko viikoksi. Ja tämä sää, tämä tästä paljon ei voi enää parantua. Kyllä, ihan voisi pikkasen parantua, että vähän kylmempää saisi olla, että ei ihan näe hellettä kumminkaan. Minkälaisella ryhmällä te olette ylipäätään tänne kokoontunut? Pari vaunua se nyt ainakin on, mutta minkälaisen sakki teillä on? Se on aina 2-3. Tänäkin viikonloppuna piti tulla tänne jo yksi vaunukunta, mutta joutuvat perumaan sen tulon ihan perheen omista syistä. Että tähän ei pihankaan, ei hyvin monta vaunukuntaa sovi, mutta ahtaalle pistettä, niin tietysti sopisi. Mutta tällä aina on sillä, että me aina käydään läpi näitä viikon aikana nyt tämä maanantaina alkavia töitä, että käydään läpi, että niin mitä pitäisi tehdä ja muistellaan, että mikä pitäisi vielä käydä hakemassa jostain ja näin pois. Mutta semmoinen työjärjestys niin kuin laaditaan tämän viikonlopun aloittajaksi. No teillä on hirveä kokemus. Vuosia olette tuon työn jo tehneet tuonne iskelmäviikkojen aikaan, rakentanut kaikki puitteet karavaanareille ja ottanut nämä vieraat kaikki vastaan. Tuleeko sitä oikeasti mukaan semmoista vielä mieleen joku asia, että ai tämä täytyisi tehdä vielä toisella tavalla tai tämä asia vielä paremmin? Meneekö se jo niin rutiinilla? No kyllä, aika pitkälle menee rutiinilla, vaan kyllä aina tulee uutta. Minäkin eilen toin ensimmäisen kuorman tänne tavaraa ja tänä päivänäkin toin, että varmasti on, molemmat on vaunu ja auto ihan täynnä tavaraa. Ja vielä joudutaan käymään hiilimutkassa hakemassa lisää, että kaikenlaista juttua pitäisi muistaa ja ei kaikkia kerralla muista mitenkään. Joo, mutta nyt me ei puhuta se työasioista yhtään enempää. Otetaan tämä lauantai-ilta vähän rennommin. Voi vakuuttaa, että tämä ympäristö on todella mukava. Ja kun aurinkokin vielä paistaa tuolta lähes pilvettömältä taivaalta, niin mikäs meillä on tässä viettää lauantaista iltapäivää? Ja ei murehdita vielä työasioista tänään. Joo, ei, vaan kumminkin pikkasen pidetään mielessä tänä iltana ja suunnitellaan huomista aloitusta. Siellä on monenlaista juttua, eli kaikki pitäisi huomioida etukäteen, että kaikki pelaa sitten, niin kun tulee se H-hetki. No mitä on Veijo, joko sauna on sitten lämmin? Tuommoisen parin tunnin päästä viimeiset puutulla palaa. Jaksatko ottaa 2 tuntia? Kyllä me otellaan 2 tuntia.